Vaikka puntari näyttäisi mitä vaan. Vaikka sinulla olisi sairaus, jota ei voitaisi parantaa. Vaikka mielesi olisi sairastunut ja diagnoosina olisi jokin mielen sairaus. Vaikka sinulla olisi vamma, jonka kanssa elät nyt. Vaikka olisit vamman kanssa syntynyt. Vaikka kehossasi olisi arpia ja ruhjeita. Vaikka ryhtisi olisi alkanut kumartua. Vaikka kulkisit elämääsi kanssa apuvälineen. Vaikka kehosi olisi viestinyt väsyneen. Vaikka sinulla ei olisi töitä. Vaikka nukkuisit huonoja öitä. Vaikka sisimmässäsi olisi yksinäisyys. Vaikka kaipauksena rinnassa olisi yhteys, läheisyys ja ystävyys. Vaikka sinua olisi toinen satuttanut, haukkunut ja sinun sisintäsi haavoittanut. Vaikka joka aamu aloittaisit päivän lääkkeellä, että jaksaisit liikkeelle lähteä. Muistathan sen. Sinä olet arvokas ihminen. Ihan niin kuin meistä jokainen.